No niin, ja oikein hyvää iltaa. Ja tervetuloa katsomaan kontenttikatsausta, mikä on noin puolitoista tuntia myöhässä, mutta tässä kesäaikaan se nyt vaan sattuu olemaan niin, että välillä tulee tuolla ulkonakin käytyä. Ja se on myöskin ihan suositeltavaa, että välillä käy kesälläkin ulkona, vaikka siellä on aika kuuma. Mutta, mutta, mutta talvella ehtii sitten olla sisällä ja ehtii pelata FIFAa koko vuoden. <coughs> mutta joo, tosiaan ei siis ole yleensä tapana myöhästellä näistä kontenttikatsoisvideoista, mutta tänne tuli tosiaan tänään uusi samoista tiimi. Mä en ole sitä nähnyt ja olettaisin, että no täällä nyt objektiive näkyy ja sitten myöskin, että joku SPCkin olisi tullut. Mutta täällä on Mina, joka on tääkin saanut semmoisen about 60 pace boostia, ja on ihan tajuttoman kova lappu. 91 Pace, 96 Defending, 97 Physical, hyvä Dribbling Passing, that's it. Siis, ihan, siis nämä on ihan tajuttoman kovia nämä kaikki laput, mitä täällä nyt on. Niinku kuin EA vaan niin kuin lykkää nämä ihan täytä, jotain hormoneita. Stat boosteja tulee niin kuin aivan, aivan tajuttomasti. Mutta Squad Ping Challenge, katsotaan ensin. Ja uu, tänähän on tullut uusi Showdown, eli tää tulee sitten tästä EM-finaalista. Jörg ja Declan Rice. Jörg teki se hienon pilkun siinä Espanjaa vastaan, hyppypilkku. Ja ihan tajuton lappu. Kaikki statsit niin kuin 90 pace shooting yhdellä vajaa. Tupla neljän tähän medium medium. Uh, outo, hyvin outo pace jakauma. Hyvin outo shooting. Uh, passing on, on, on todella hyvä. Dribbling on Siis tää on, tässä on nyt kyllä hyvin outoja statseja. Jotenkin hyvin oudosti jakautunut. Mun mielestä nämä, nämä statsit tässä lapussa. Jonka takia tämä voisi olla, että se on ihan mielenkiintoinen käyttääkin, mutta hyvin, hyvin oudosti jakautunut näitä statsit. Ja ei ole mitään reittejä. Ja hintaahan tämmöisellä on 86 kuodi, eli ei todellakaan paha hinta. Mutta se vähän kuvaa sitä, että ei ja tietää, että tämä ei ole välttämättä niin hyvä. Kyllä, yleensä ei ahinnottele näin sen mukaan, kuinka hyviä nämä on. No siis tietenkin, mutta niin kun, no, ehkä tätä just mitään meidän Ja Declan Rice, joka on ihan hyvä näissä kisoissa ollut. Ja Low High, mikä on ehkä vähän cdm ehkä... No se, on vähän on siitä, että miten tykkää pelata, mutta yleisesti Medium High on enemmän se, mitä haluaisi. 6.1 pitkä, eli ihan, ihan kohtalaisena ja pitkä äijä. Tupla neljän tähänä tälläkin tätä 90 on joka, joka, tuutissa. Ja vähän näyttää siltä, että kun Anchori lykkää tälle, niin siinä on sitten ihan tajuton, tajuton pelaaja. Kyllä se on. Passing on todella hyvä. Pace on sillä Anchorilla tod, niin kuin ihan älyttömän hyvä. Shot per long shot hit. CDM ainut shootingissa, mitkä oikeastaan niin kuin, on mitään väliä. Ja ihan, ihan tajuton lappu. Ei, ei niin kuin tässä kohtaa on nämä kontentikatsaukset vähän tyhmiä, koska nämä kaikki loput on vaan niin tajuttoman hyviä, että kaikkien kohdalla voi vaan sanoa, että on ihan tajuttoman hyviä. Mutta nyt tässä mennä katsoa Steamia. Mä en ole sitä tosiaan nähnyt vielä, ja mä toivoisin, että siellä olisi Hradecki. Siis se menisi mun joukkueeseen täydellisesti, ja joo, mutta mä vähän epäilen, että siellä ei ole veskaa nyt, kun... mutta katsotaan. No on siellä näköjään veska. Ää, Katsotaas, katsotaan nyt vaihtelun vuoksi tuolta takaa eteenpäin, eli Lapadula, hauska nimi äijällä ainakin, kovalta näyttää, mutta tämmöisiä lappuja on about semmoisen seitsemän pelissä jo. Mehle Leftback-lappu, Leftbackinä se vissiin on kyllä kisoissa pelannut, ja todella kova lappu tääkin, ei, niin kuin, <laughs> ei tässä kohtaa oikeastaan mikään näistä lapuista huono ole, Jan Somer, Somer hyvin outo lausumista paljon kyllä siinä, mutta siis kesä, kesäinen heppu siinä kesäpromossa. Ja Jarmo Lenkkoa löytyy ihan älyttömän kova, Ferran ihan älyttömän kova, ja Edisso Cavani, siis Cavani on kyllä fanien suosikki, tai tuntuu olevan Cavani, ei kyllä kauhean Fifassa yleensä ollut, mutta nyt kun se on Manussa ollut, niin tuntuu, että moni on siitä tykännyt, ja tässä pelissä ei niin paljon siitä ole spessulappuja siitä Siitä oli kyllä se flashback, muistaakseni, mikä oli ihan, ihan hauska, mutta joo, Kiesa, ihan älyttömän näköinen lappu, siis ihan, ihan siis, ihan top, top, top. Rahim Sterling, ei ihan top, top tämäkin. <laughs> ei, näistä, ei, ei näissä ole niinku mitään ideaa. Musta tuntuu, että nämä laput vaan menee niin kuin hullumaksi ja hullumaksi joka vuosi. Mä veikkaan, että niin semmonen neljän Fifan päästä meillä on joku lappu, mitä Mekomissa on niin kuin kaikista, että 99. Sit tai sitten mennään jo yli sen. Alejandro Gomez on siis todella lyhyt pelaaja muistaakseni, ja siis tää olisi kyllä niin väkkäkä pelaaja kuin ollaan, ja voi 98 pace, 98 dribbling vielä noin, siis huh huh. Chialini, kunnon äijä sinne takalinjoille ja tämäkin on saanut semmoisen about 100 pace boostia. No ei nyt ihan kieli, niin ihan ok nopea, mutta joo. Jörg Alba 97, mutta Defending Physical on nyt vasta mennyt 90, eli tää on kyllä siitä mielenkiintoinen lappu, että puolustajaksi on hyvin heikot Defendingin statsit yleensä, yleensä, tällä. Ja Harry Kane, 93 pace, 95 dribbling, 98 shooting, 95 passing, 93 physical. Mä siis käytin tämän totsia, ja mun mielestä se vaan ei tuntunut kovin hyvältä, koska se oli jotenkin niin hidas ja jotenkin vaan semmoinen, niin ehkä tämä nyt on sitten vihdoinkin se, keino Kane on ihan tajuttoman kova. Ja Lukaku, aivan siis, pitääkö tästä edes sanoa mitään? Toi olisi ihan älyttömän hauska lappu kokeilla, siis tommonen aivan käsittämätön tankki. Ja vielä niinku fysisesti, siis, koska dribbling, beysikäsi, shooting. Mä vaan niinku mietin, että mitä ihme chemstyleja tommoselle enää niinku voi laittaa en tiedä. Sitten vielä viimeisellä täällä on Neymar, 99 pace, 99 dribbling, 97 shooting, 97 passing. Tässä on niinku ehkä paras lappu, mitä on ikinä Fifassa ollut. Voi sinne ehkä jopa väittää näin, paitsi jossain Fifa 12 muistaakseni oli joku messin lappu, milloin oli niinku kaikista 99. Mä muistelisin näin, mä en ole ihan sellainen, että muistelisin, että oli joku edittilappu, missä oli kaikista sitten 99 joskus aikoina mutta siis ihan tajuton jengi, ei, niin kuin, ei, ei tässä kohtaa ole enää niin kuin mitään semmoista, että mun mielestä on kyllä ehkä mennyt vähän yli jo, niin kuin Totsin jälkeen, joo tajun, että pitäisi olla hyviä, niin kuin kaikki laput, tässä on muuten mun jengi, Dumfries nousi tänään, ja Tiedän, on vähän puolustus tällä hetkellä, mutta mä vaan pidän näitä, koska mä haluan testata, testata ja ei ole muualla tilaa. Ja no mä kompensoin sitä, että mulla on hits maalissa, mutta joo. Niinku tämmönen Dembelekin, mikä maksoi milliin tehdä, tuossa joku kuukaus sitten, niin eihän tää nyt enää niin loppujen lopuksi niin kummonen oo. Niinku tällä hetkellä kaikilla, jos katsotaan vaikka Omega91, niin täällä on niinku statsit aika lailla saman luokkaa kuin Dembelellä. Toki tähdet on tupla 5 Dembelellä, mut kuitenkin tajuutte ehkä pointtiin mutta joo, äh, tässä oli tämä video ja hyvin, hyvin, hyvin mielenkiintoisia. Sanokaa, että saitteko kukaan nostettua saman tien noita. Mä tiedän, että siellä on kuitenkin joku, joka on nostanut 99 ja tuntuu, että kaikki on nostanut 99 ja paitsi minä, mutta ehkä se munkin päivä joskus koittaa, mutta joo. Nyt kiitän katsomisesta ja näkyy sitä taas, kun on uutta kontenttia ja joo, hei hei.